sulla sanottu. Hello, citizen. I hope you're faring well in these difficult times. Nyt saattais mukavempi. Älä vaihtuu mielellä vähän liikaa. Rumors. Truth is, the Legion doesn't know who was behind the Emperor's murder. We've already ruled out the Dark Brotherhood. So is this something worse? Ei näillä mitään sanottavaa. Goodbye. Stay safe, citizen. Joo. Tämä ei noin vartioilla aina mitään mielenkiintoista. Joskus niillä on, joskus ei. Missä se vaatelfrontti? Sitä varmaan tänne päin mennyt. Jep. Edelleenkään mä en tiedä, miten näitä voi poimia. You find nothing in use. Joo, mä en tiedä, mistä tää poimi, tai sitten ehkä noita ei voi poimi. Eikö se oo E? Ehkä. Yleensä se on E. No okei, mä en tiedä. En tiedä, mä selvitän toki joskus vielä. No. Et mitenkään, kun vaikka mä haluaisin, että tee aina tietoja, mutta tämä on nyt silleen pysty palvelemaan. Areena. Tää se Elder Scrolls 1 vissiin alkoikin areenasta. Vähän on asuntoja, niihin voisi tiirikoida, mutta sitten on se kiinnijäämisriski taas. Ne on aina asuinalueita. Täällä pääsee. Battlefrontti, siellä ei olla oltukaan vielä. Yeah, my ear citizen. It's you, the hero of Kavash. Yeah, it's me. This is truly an honor. Yeah. Mä tein sen, pelastin sen. Jonkin, mä enää muista mitä mä tein. Löydettiin uusi empiiri ja siinä mun polleon. Kuka siinä juoksi? Ho. I'm sorry to trouble you, but I was sent to ask for your help. Okei, tää meni vähän tyhmästi, mä en näe sua. I'm sorry, and you are? Where are my manners? I'm Rossa Norvamo. My husband Gillen has requested that I find you and ask if you'd assist him. Tää meni vähän hassusti, nyt mä en yhtään tiedä kuka tuolla puhuu. So how can I help? Normally I wouldn't approach a total stranger like this, but Gillen seemed so insistent. Please forgive my audacity. Jaha, kuulostaa tehtävältä. It's alright, Rice. Mikä ransa? Continue. Thank you. Gillen always tends to exaggerate, but in this case he sounded earnest, which worries me a bit. He said to tell you that the matter he needs help with is of the utmost importance to the citizens of the Imperial City. You're to meet him at Serador's house, which is located in the Temple District. He said all will be explained when you get there. That's all he told me to say. Don't worry, I'll go. Thank you. I'm sure he'll be pleased. I must go now. Good day to you. Good day. Okei, sä oot tommonen neitokainen. Mä luulin, että se oli se joku Chief Scootin haltija. Ihan samat äänen näyttelijät joille. Okei, ja mihin se tehtävä sitten meni? Mihin se tehtävä meni? Se pitäisi olla tässä kartalla. Nyt on täällä. Joo, okei, mä en tiedä yhtään. Mitä mä sain, onko se täällä? Ei se oo tää. Eikö nää näitä päätehtäviä? Mikä se on? Ottakaa, mä laitan paussille hetkeksi, että menee turhaa aikaa. Okei, joo, mä katsoin näköjään valmiita tehtävät. Nää on mun aktiiviset tehtävät. Okei. Ehkä toi on nyt aktiivinen, en mä halua tehdä sitä.
Niin on taas katos. Siinä täällä. Okei. Okay. Saatiinko me tää nyt vai? Jääpä saatiin tää. Noin. No niin, nyt. Tätä katellaan nyt pikkusen. No sori nää mun sekoilut tässä valikoissa. Sillä on niin pitkä välikon näin tehnyt, niin en muista. Se ongelma tulee pysymään, mikäli mä jatkan samalla tavalla, että liikaa taukoi. Kerjäläinen, näillähän pitää olla mukavaa, teamskuntit valvovat. Please be generous, kind sir. Tämä en tätä todellisuudessa tee, mutta otetaan. Have a coin, Becker. Thank you, kind sir. You're welcome. Rumors. Claudette Perrick runs a fine alchemy shop. Huh? You should check out the Gilded Carafe. Näitä alkemia nyt silleen halus. Goodbye. Blessings of Anu upon me. Mikään Anu? Never heard. Temppeli. Minne me pitää mennä? Kohde on aika lähellä. Sun NPC kenties. No just tähän mä annoin sulle. Ton takia niitä kutsutaan kerjäläiseksi. No, missä on lukossa? Onks tää taas tämmönen paikka, että sinne pääsee vain yöllä? Miks tää kattoo poispäin ja... Ja sit se on kumminkin mun edessä, vai onks mä väärä kulmalla, tästäkö sinne pääsee? Okei, mitä jos mä odotan vaikka 7 tuntia? Mitäs siitä tapahtuu? Vähän nyt yö. Jo päivä. Mä oon vieläkin lukossa. Pitäis varmaan lukea se tehtävä. Joo, luota se tehtävä. Mä en tiedä yhtään mitä tässä pitäisi tehdä. Dummer. Ai tää Dunmer oli. Name it Relsa. Norvalo has approached me and said that her husband needs assistance in matter of what she calls the utmost importance to the safety of the citizens of the Imperial City. She told me to meet Gillen at the house of someone named Seridur, apparently. I will explain when I get there. Elikkä pitääks me mennä house of Seriduri? Siis meidän vaan pitää puhua jollekin, mutta... May I help you? Kuka se on? Puhutaan tälle. My name is Hastrel Otters, and I'd like to talk about Akatosh. En mä kyllä halu. Goodbye. Siis onks se joku tietty aikaa tulee, kun toi kartta näyttää nyt ihan... eri juttu, mitä mä halusin nähdä. Eiks mä saa lukea tätä karttaa tässä? Näyttääks toi kompassi vielä, ketä te ootte? So I've heard. Have you seen the selection at Stonewall Shields? If you're looking for a shield, there's no place better than Stonewall. Siinä tuli vihje, mistä löytyy kilpiäkin Stonewall. Mitä ajuu, missä semmonen paikka? Puhutaas tälle. Take this. Aha. It's from a friend. Ui, ihan randomia tuli. Hän saa vaan annoit mulle joku tehtävä. Mä haluaisin tälle puhu. Savarius Aetius. We will comply with the Watcher's orders. The Aetius family will stay clear of the Syntavs. If they stay clear of us. Aha. Imperial City. I agree with the Watch Captain. This Aetius Syntav feud has gone on long enough. I can control my people. I hope anyone can control his. Okay, nyt me ollaan ihan kujalla. Mitä taas pitäis tehdä? Goodbye. Bye. Bye. Speed. En puhu. Puhun jo. Tää kartta näyttää väärin mun mielestä. Mä katson sinne, miksi tää näyttää, että mä katsoisin pois? Onks tää jotenkin
They say syndicates of wizards have led a boycott of imperial goods in the land of the Oscar. Okay, no. Ja en minä tajua, eikä se tuokaan. Mä taas kerjäläinen. En puhu. Joo, ei, en ymmärrä. Onko tää mitään muuta sitten? Toi jotenkin ei sitä kuoste. Haluat mä teen sitä? Ahaa, toi nyt saati tiskulti tonne. Tai se vain tuli tolleen jännästi. Okei. Okay. Finding the thieves could. I was given the mysterious note by the mysterious Dark Elf. It offers the greater wealth and less jail time. Maybe I should check it out. I have to wait until midnight and then I go to Garden of the... Mikä Deralot. Good. No just tätä mä kohan. No niin, ja tätä mä just toivoin. Se tuli tolla tavalla. Okei, okay, no ehkä tämä nyt tästä. Tästä tuli nyt vähän turhaa matskua. Kaikkihan haluavat nähdä ympäristöä, keskusteluita, niin sinne tuli vähän tolle. Ei ole tullut yhtään ideaa tehdä tuolla tavalla, mutta... Joo, kuulin toi lorun jo. Se vanhentuu ensimmäisellä kerronnalla. No, tosi röyhkeä. Onko se Lex? Hei! Ei tarvi sun palveluita nytten. Pärjään ihan itsekseni. Vaikka se ei aina siltä näyttäisikään. Okei. Okay. Eikä tämäkö on se paikka? Mitäs se kuosti tässä? Garden of Darklord. Ei se nyt varmaan tää laiturikko. Se on varmaan tuolla toisella puolella. Pääseekö tässä nopeammin? Uidaan. Tän koetään uimin. Nern Road. Okei, välistä se ottaa. Seeking our roots. I have recovered Spirit of Nern Road. A plant ingredient this unusual must have value. Perhaps I should bring it on the alchemist and find out a little more about it. An alchemist can be found in almost every city of this Cyrodiil. Ja se puhukin kyllä ukkeli ja alchemisti aikaisemmin. Continuum. En pitää nirruutta aloita tekemään vaan pirateille. Okei, okay. Tähän se taitaa tulla. Joo, this is the place. Nyt odotetaan. Oho, mitäs se kello on tässä pelissä? Eikö se 5 päivällä? Eikä 7 tuntia, wait. Varmaan haittaessa on vähän yli 12, mutta 12 yöllä kumminkin vähintään. Mä osaan laskea. Ja missä siitä se jäbä on? Älä sinä olla laulama. Niin se on täällä toisella puolella. Jep, no nyt näyttää tutulta. Katsotaan, on vähän kuin toinen kaveri tätä pelaile. No siinä se onkin. Morjens. Do I know you? No yet, not yet. Mysterious note. Ah, yes. Another scoundrel who served time in an imperial jail. Yes. The Grey Fox is offering you a chance to join the Thieves Guild. Ahaa, elikkä se vankila vaikutti tuohon, noin mä arvelinkin.